Mistä sä haluat puhua? Jutelkaa vaan rauhassa. Mä sain sen meidän eilisen puhelun jälkeen vähän sen käsityksen, että et sä haluu enää olla tekemisissä. No en mä halunnutkaan. Mut sit sen puhelun jälkeen mä aloin miettiä, että minkälaista sulla on ollut viime aikoina. No ei oo mennyt kovin kaksisesti. Mut en mä sitä ois suhun saanut purkaa. Sano Jonnellekin pahoittelut mun puolesta. Ei me olla yhdessä. Mistä lähtee? No siitä, kun sä raivosit meille. Mä otin sen vähän raskaasti ja purin sen Jonne. Anteeksi. Mua vaan ahdisti ihan sikana. Kyllä mä ymmärrän. Joka tapauksessa Jonne tajus, et mä välitän vielä susta ja se jätti mut. Ai välität? Mä oon päässyt välillä susta. Voitaisko me vielä palata yhteen? Te palasitte sitä aika näppärästi yhteen. Elias antoi mulle vielä yhden mahdollisuuden. Niin, tai sit sä annoit mulle. Mut hyvä niin. Mulla oli ihan kauhea ikävä sua. Mulkin sua. Mut nyt sun pitää ikävyyden vielä vähän lisää. Mun on pakko lähteä duuniin. Aha, no se on niin taas kauaa kestänyt. Mä tuun moikkaan sun heti kun mun vuoro loppuu. Mies nyt sitten. Sä et oo vissi enää etsimässä uutta suuntaa sun elämään. Mä luulen kuule, että Miska on paljon parempi suunta kuin Brysseli. Ainakin se on hyvä sydämisen jätkä, jonka mä tiedän. Niin, heti mun jälkeen. Nyt pidät siitä kiinni. Etkä anna Larin tulla teidän väliin. No ei oo pelkoa. Mä oon sen kortin kattonut ihan tarpeeksi monta kertaa. Mä oon niin onnellinen sun puolesta. Niin mäkin. Moi. Mulla on hyviä uutisia. No, hyvä, että jollakin etes on. Marianne ilmeisesti vältti linnan. Joo. Se pasitettiin takas hoitoon. Tää on mun syytä. Mä vedin kännit silloin, kun mun olisi pitänyt todistaa sitä vastaan. Kyllä sä vielä pääset sanoa sanottavassa. Puhuttiin mutsin kanssa, että valitetaan hoviin. Oikeudenmukaisempi tuomio saattaisi vähän helpottaa sunkin oloa. Entä jos sitä ei tuu? Parempi nyt vaan, että mä unohan koko homman. Ja keskityn iloisempiin asioihin. No toivottavasti et ainakaan dokaamiseen. Me ollaan palattu yhteen Miskan kanssa. Ihan tosi. Se sit antoi anteeksi sun raivarit. Se tajus, että ne johtu Mariannasta. Eikä siitä. No siinä on sulla fiksu mies. Koitas pitää kiinni siitä tällä kertaa. No varmasti pidän. Mulla on kato kyky oppia mun virheistä. Ja ilmeistä päätellä on ahdistuskin alkanut vähän helpottaa. Jos siihen ei Miskaa auta, niin sitten ei mikään. Harmi, ettei Marianne joutunut linnaan. Tonneksi ei pyöri enää Pihlaakadulla. No joo. Se joutuu olemaan siellä hoidossa aika pitkään. Ja sen jälkeen toivottavasti tajuu pysyä poissa. No ei se luottele enää ketään. Yrittäisit säkin vaan unohtaa se. No se on vaan vähän vaikeeta. Mä näen koko ajan jotain painajaisia siitä. No, ne loppuu nyt kun pääsit mun kainalla nukkumaan. Sä et kohta enää muista koko Mariannaa.